Terve, terve. Joo. Koitetaan saada tänään vaikka video kasaan, niin ilmoitan olevani elossa. Minkä takia mun FPS putoaa? Kyssä ei tästä. Joo. Olemme palaneet. Ainakin jollain tavalla. Ja mä rikoin mun Minecraftin. Uskotteko? Tää näköjään tää valo tosi huono tällä hetkellä mun veikkäämis, mutta ei mahan mitään. Ei kiinnosta suoraan sanottuna. Meidän piti rakentaa sitä kylää, me mennään rakentelemaan sitä. Mistä materiaalista tehdään talot? No kuinka paljon? Eiku miten, näin. Onhan sitä vaikka kuinka paljon. Noni, tosta me saadaan kaikenlaista tehtyä. Miks mulla on jossain vielä lisääkin Pitäis olla. No, aivan sama. Miltäs tää kuulostaa? Ainakin OBS:n mukaan näyttäis olevan kunnossa kaikki. Toivottavasti tää video on katsottava, koska mä säädin monta tuntia striimin kanssa. Yritin saada striimin toimimaan, mutta eihän se... Eihän sitä saa toimimaan. Mulla putoaa ja käydään FPS 40 tällä hetkellä, mutta... Sen ei pitäisi näkyä teille videolla, koska se on 30 FPS video. Mutta tästä ei ikinä tiedä tästä pelistä. Nykyään mä sanon näköjään... Koko ajan. Hieno tietää tässä vaiheessa koulutusta. Speedbeaconi pikkusen vaikeuttaa tätäkin touhua. No niin. Eli tässä on se, mihin me jäätiin viime kerralla. Neuvostoblokki. Rakennetaan oma kouvola tähän. Entä meille tähän kyläksi ja sillä tavalla. Ja mihin mä jäin ennen kuin sanoin, että FPS putoilee. Jäin siihen, että mä yritin striimailla. Ja mulla on asetukset toivottavasti nyt kunnossa. Asetukset liittyen tähän kuvaamiseen, koska mä laitoin striimausasetukset kuntoon ja yritin saada niitä. Yritin saada vaan sitä striimiä toimimaan, en tietysti saanut, mutta ei se mitään. Näillä mennään. Toivottavasti semmoinen. En mä ainakaan muista, että mitä vielä mä olisin säätänyt, kun mulla mikä mä palautin. Ja mä rikoin mun Minecraftin, senkin mä sanoin. Mitä tapahtui? Nvidia päivitti GTX 880M ja kaikkien muidenkin näiden uudempien ajurit. Eli se tarkoittaa sitä, että kyseessä on Nvidia, niin silloin se tekee aina damage kaikille, eli se menee kaikki asetukset päin hemmettiä. Kertaakaan vanhalla koneella, siinä oli ATI näyttys, ATI, kertaakaan ei ollut mitään ongelmia sen kanssa, että olisi ajurit niin mennyt rikki. Nyt on joka kerta, mutta mä en saanut sitä mitenkään enää käynnistymään GTX:llä, en mitenkään, pakotin sen kaikista asetuksista käynnistymään GTX:llä, en saanut, mutta sitten mä tajusin Sherlock. Siinä on siinä työpöydällä, siinä missä on Minecraft-kuvake, niin siinä kohtaa voi right-klikata ja käynnistää sen Nvidialle. Se toimii. Viisas mies, jos olisi. Ja sehän nyt oli vain yksi ongelma siinä, eli kun sehän rupesi kippailemaan ihan älyttömästi. Mä joudun asentamaan koko Minecraftin uudestaan. Ja siis se kaatui joka kerta ja antoi eri raportin. Se antoi välillä jotain Javan ihan bugiraporttitiedostoja, mikä mä yritin sitten palauttaa johonkin Javan sivuille, mihin se antoi linkin. Mutta siellä ei voida palauttaa sitä mihinkään. Siellä se Java antaa linkin, että palauta tänne tämän bugiraporttisi. Ja sitten
Mä menen sille sivulle, niin siellä ei ole sellaista paikkaa, mihin se voisi palauttaa. Mutta... Hienoa. Ja mitäs muuta? Tässä on siis varmaan 2 viikkoa sitten, kun mä oon viimeksi tehnyt videon. Eli mä en voi väittää, että toi olisi ainut ongelma, minkä mä... Tai ainut juttu, minkä takia mä en ole tehnyt videoita yksinkertaisesti. Mä en ole jaksanut. Mä oon saanut aikaiseksi. Eli syytän itseäni. Hymmitin syytteli. Aina pitää keksiä jotain syytettävää. Nytkin syyttää itteensä. No niin, seuraava juttu. Muistan silloin, kun mä tein mun ensimmäisiä videoita, Nexus 10-videoita, niin joku kommentoi sinne, että sä sanot koko aika jotain tällaista ja sä sanot koko aika jotain tällaista. Sitten mä aina otan sen edellisen ja niin kuin, että en sano sitä enää ikinä. Tai siis läheskään niin usein. Ja sitten tulee joku uusi, että mä sanon koko ajan. Hienoa. Come on! Niin, joo, eli siis pahoittelen, jos video on väärällä laadulla ja huonolla resolla ja huonolla bitrateillä ja jollain tällaisella, mutta sen pitäisi olla 15 000 ja Full HD ja 30 se. On kautta mun kone huutaa. Miksi? Toikin on muuten jännä, kun asensin Minecraftin uudestaan ja laitoin tonne tuolla oikeassa ylänurkassa näkyy tuo RAMi. Mä laitoin RAMia sen saman 3096. Nyt se ottaa 4000 jotain. Vaikka sen ei pitäisi ottaa niin paljon. Aivan sama. Ei kiinnosta. Sitä on kuitenkin jonkun verran vielä ylimääräistä. Sitä on yhteensä 16. Vaikka se onkin hidasta mobiilimuistia. 800. Siihen pistit sitten palikan. No niin, eli meidän pitäisi keksiä tähän jonkinlainen arkkitehtuuri. Nyt mä en ole mitään muuta tehnyt kuin placeannut blokkeja ja selittänyt jotain randomia. Siirrytään asiaan. Ei kai tuo kuulu nyt pahasti tuo koneen huuto. Ei se ainakaan nouse niin korkealle kuin mun puhe, mutta se huutaa nyt tavallista kovampaa. Tehtävien hallinta. Joo. Joo, 2 gigaa ottaa RAMia. Joo. 40% suoritin ja muisti. Ja kaikki muut nollassa. No. Mä rikoin mun vanhastakin koneesta tuulettimen. Se huusi aina täysillä. Mutta sillä tavalla. Koitetaan nyt keskittyä johonkin muuhun. Jumalauta! Vaikea keskittyä mihinkään muuhun, kun se huutaa noin kovaa. No niin. Jos tämä meidän tie tosiaan tulee tänne asti, sen ei ole pakko tulla tänne asti, niin silloin meillä pitäisi olla sisäänkäynti täällä. Täällä jossain. Mutta toisaalta me voidaan tehdä sisäänkäynti vaikka ihan keskelle, mutta siinä on, onko siinä mitään järkeä? Koska silloin se huone, jos tähän tulisi se tappukäytävä, niin se, aina se yksi huoneisto, se olisi ihan jumankaan. Mä oon ottanut koko. Tässä on kyllä ihan kouvostoliittomaiset näkymätkin. Tää kattohuoneisto näkee ton lehmäfarmin tossa ja hän varmaan nää alemmatkin näkee. Tää ton puun tosta pois. Onko tässä joku syy, minkä takia mä en ottanut tätä puuta pois tästä aikaisemmin? En tiedä. Nyt se on kuitenkin pois. Se on varmaan sen takia, kun mä hakkasin tuosta noita puita ja sit se oli creeperi alla, mä en jaksan mennä tappaa sitä. Ja se on yksi hyvä syy. Eli jos meillä on rappukäytävä keskellä, niin silloin tästä tulee törkeen iso. Aivan tuottoman iso. Jos meillä on rappukäytävä täällä päässä, niin se ei ole looginen. Koska silloin me ei saada tätä seinää käyttöön ikkunoille. Silloin jokaisessa tämän pään asunnossa olisi niin kokonainen seinä ilman ikkunoita. Mutta toisaalta tämä on niin leveä talo, että tähän ei tule missään tapauksessa
joka seinälle ikkunoita kuitenkaan. Eli jos tässä olisi 4 asuntoa vierekkäin aina. Joo. Täytyy tehdä jotenkin niin, että me jaetaan tää. Joo, mulla on jotain asetuksia pielessä varmaan OBS:ssä, koska tää huutaa niin kovaa. Ja silti se ei pysty pitämään FPS:ää tai Minecraftissa. Mutta olemme sijainnissa -241. Olemme sijainnissa -197. 241. Se on, mitä se on? Se on 50. Mitä? 54. Mitä? 41. 44. Niin. Mä leissäni putoaa FPS, että mikä voi olla pielessä, joka saa kelin kerta, kun mä käytän Minecraftia, niin siinä on jotain pielessä. Täysin oikein näytönohjain, täysin oikein määrä ramia. Tuuletin huutaa täysin. Ei vaan siis niinku mitään ei saa toinen. Noniin. 44. Jos siitä on 4 blokkia on rappukäytävää, niin silloin se on aina 10 leveä se yksi huoneesta. Samalla lailla 10. Sittenhän tulisi tyyliin rappukäytävä. Miten se nyt sitten ikinä tuleekaan? Voiko se olla 4 leveä? Joo, mä korjaan tämän kerroksen. Tän tuulet jotenkin heitän sitä kalalla, niin se rupeaa toimimaan. Noniin. Tähän tulee seinät. Sitten tämä on nyt. Sen pitäisi olla 16. Sen pitäisi olla 16. Lasketaan uudestaan. Lasketaan vaan näin sisällä olevat pohjat. 1, 2, 3. Se on 15, eli se on tota... Sanotaan, että se on tossa. Ei. Tossa. Kuka uskaltaa lähettää mulle viestin, kun mä kuvan? Blim! Nexuksen hieno täällä. Okei, eli siis tähän saatais ihan mukavan kokoisia asuntoja, jos tää on niinku se rappukäytävä. Kaksi menee tosta. Ja tähän varmaan on sitten tehtävä. Tää on liian pieni. Mikähän tää? No, tähän tää toinen nyt ensin. Tai siis nyt. Sitä nyt kuitenkaan saada tehtyä. Rappukäytävä. Eli jos meillä on tässä joku ovet. Miten meidän ovet on? Tuossa on tuplaovet. Sitten meillä on... Tossa ovi niinku... Tossa ovi tohon asuntoon, joka on... lattiakerroksessa, niin sitten sen jälkeen lähtis tosta portaa ylös. Olisiko toi lattiakorkeus sitten? Kolmen korkeat kuin näkyy, se on ihan. Siinä on lattia. Tolle tasolle. Pitis mun mennä äsken nukkumaan? Miksi mä mennyt nukkumaan äsken?
Tää on aina niin hieno. Millä mä lyön näitä, että nää lähtee pois. Okei, okay, ykkösellä pääs tälläkin. Hieno. Viesti. Joo. Aloittamaan. Mitä? Miten sinä olet täällä? Terve. Ei sinä sitten mitään. Okei, okay, se ei se ollut ulkoa. Toi oli. Noni. Tuosta vaan. Jahas. Eli nyt, jos meillä on kahden leveä toi, niin sitten... kyllä se voidaan tehdä näin. Varmaankin. Kyllä tarkistaa, pitäis meidän kiertää täältä jotenkin vähän kauempaa, että se saadaan tasaisesti sitten. Ja tästä tulee 9-kerroksinen neuvostoliitto betoniblokki. Jos ei kukaan tiedä mikä se on, niin googlettakaa Kouvoa. Nauran itsekin. Ja tossa on lattia. Eli kokeillaan. Olemmeko me nyt oikealla korkeudella? Joo, tohon tulee seuraava lattia. Nähän voidaan heittää sitten hennettiin tästä nämä blokit. Sitten kun saadaan rappuset siihen joskus. Tervetuloksessa. Tää nyt on vaan suunnittelua varten tällä hetkellä sitten tää tuo. Eli nyt jos meillä on tuossa... Tuossa kohtaa ovi tonne. Eli tuossa kohtaa on ovi. Joo. Ja silloin meillä pitää olla tuossa blokki ja tuossa blokki. Noin. Eli. Se kierretään täältä. Taas tuohon seuraavaan kerrokseen, niin tullaanko me oikealle kohdalle. Eli meidän pitää aloittaa se tosta vasta. Okei, okay, joo. Siis se näyttäisi menevän täsmälleen oikein. Hienoa. Tässä on vaan se ongelma, että tästä tulee hemmetin ruma. Toivottavasti ne ei muuten pääse perseelleen täältä itteensä mitenkään alas. Nykyään ne pääsee. Tässä on niinku rappuset. Silloinhan ne pääsee putoamaan vasta. Ei ne pääse tästäkään vielä putoamaan. No niin. Nytkö se on sitten hyvä? Tästä ne ei pääse putoamaan ennen kuin ne on. Ei ne pääse putoamaan tästäkään aikaan. No niin, hyvä. Eli seinät tulee tuohon ihan normaalisti. Mä en tiedä, että tää tulee varmaan suurimmalta osalta puusta, ellei mä sitten innostu jotenkin jossain välissä hommaamaan hemmetisti jotain kiveä. Just jotain tämän tyyppistä kiveä. Mutta tällaista hyppelyä tää on sitten ilmeisesti koko jakso. Rakennetaan rappukäytävä. Jos meillä on palikoita, niin sitä muuten tietysti mitään tulee. Hei, joo. Nyt oli joulu. Nyt on uusi vuosi. Oliko jollain hauskaa? Jos oli, kommentoikaa. Kuka sai kivoja lahjoja? Minä en saanut. Saiks joku? Kertokaa. Joku sai. Kertokaa ihmeessä. Minä suuri kiinnostuja. Tää oliko jollakin oikeasti hyvä joulu? Hyvä uusi vuosi, joku vastaava. Ja siihen tulee ovi. Ja sitten tälle toiselle puolelle tulee kanssa sitten. Tähän. Näinkö. Ja täällä puolella se on sitten tossa.
Tähän alkaa näyttää ihan suht loogiselta. Tehdään nämä seinäjut tähän ensin, niin me säästetään jonkun verran noissa lattioissa sitten varmaan. En tiedä mitä materiaaleja siihenkin sitten huitos. Ai. Ylöspäin, niin kauan kun meillä on blokkeja. Meillä ei ole varmaan andesittiä koko firmassa näyttää. Niin, monta rappua mennään aina ylöspäin. 1, 2, 3, 4. Ai. Speed boosti. 4. Mistähän materiaalista tuo seinä tehtäisi? Hommaa niin pitkälle mennä nyt tässä. Se menee taas sitten seuraavaan videoon. Seuraavaan videoon, jossa mä ilmoitan olevan mielossa. Jos mä nyt lupaan, että mä korjaan mun Minecraftin ja tuulettimen seuraavaan videoon, niin siinä voi hetki mennä, niin kun seuraava video tulee. Sitten tuossa. Silloin se on laitettava tähän. You genius. Enää yksi täkki. Kaksi. Olisikohan mä laitan nuo blogit tuohon alle, kun mä meinaan olla tänne pois kuitenkin joskus. Eikö siinä ole neljä? Ei. Siinä on kolme. Neljä. Neljä. Eli jos menisi oikeaan suuntaan, ne lähtee kiertämään aina silleen, kääntyy aina samaan suuntaan, sitten rappuset päättyy tuonne päin taloon. Jep, jep. No niin, näyttääkö tämä järkevältä? No eihän sen kulkka näyttää järkevältä. Ei se näy mihinkään. Mitä sä oikein selit? Hideous. Mitä tarkoittaa hideous? Se on vaan mitä Jeremy Clarkson aina sanoo. Ja ei vaan. En ole jaksanut selvittää, mitä tarkoittaa hideous. Se on varmaan just joku. Se on tavallaan hilari jostain joku vastaava, mutta tämä on eri muoto siitä. Tai ei sillekään varmaan suoraa käännöstä ole. Tuosta vaan ylöspäin sitten. No niin, halutaanko me valoa tänne, ettei tänne spawnaa ketään? Ei välttämättä. Mitä meni valolla? Toi ei riitä kyllä mihinkään. Olokoo. Ei suoraan sanottuna naposteli. Mitä me sitten tehdään seuraavaksi? Onko hieno tuleva serveri pelaaja tyyppi paikalla, joko on Minecrafti hommattu, IP:tä olisi tarjolla. Voidaan mennä itse asiassa tsekkaamaan tuo meidän hieno serveri tässä kohtaa, vai miten olisi. Jos me päästään sinne. Eikä tämä paikalla, yllättävää. En ole täältäkään varmaan suomeksi vähän aikaa video tehnyt. Niin, hyvähän se on tehdä. Mä en ole tehnyt varmaan tältä videoa ollenkaan viime aikoina. Edes englanniksi. Mä en ole tehnyt kyllä mistään muutakaan videota viime aikoina. Yllättävää. Joo. Mitä olen tehnyt täällä viimeksi? Varastoa. Varasto alkaisi olla valmis. Tästä vaan puuttuu se, että näissä ei ole mitään. Mä riehuin vähän potioneiden kanssa. Strength 2 ja poisonia. Mä tein semmosen etho trapin tolle kaverille, kun se tosiaan jätti noita puita ja kaikkea tonne ilmaan leijumaan. Vedin muutamaan dispenserin sen taloon ja siihen pressure plateit päällä sekä väli niistä ties kuinka monen. Se on ihan aivan novo, aivan urpo.
Ja sitten mulla oli tarkoitus mennä tappaan se paljain käsin tuolla Strength 2 ja Invisibility Potionilla ilman armoreita hoitaa se hengiltä, mutta kun ei se ole koskaan täällä sillä kuin minä olen, sit se käy mainaamassa tuolla monta tuntia aina jossain. Joo, no, mitä muuta? Täällä ei ole siis oikeastaan mitään. Eikö joo, tein mä King of Ladderin, mutta ei ole kukaan vielä ollut serverillä sitten, että olisi ollut aikaa sitä pelailla. Siellä on King of Ladderi, se menee tota ihan Skyblockiin asti, mutta tässä on rajoitettu toi, mikähän se nyt on taas Minecraftissa, kun en ole viime aikana kauheasti heikkaillut, niin muista, mutta siis se, kuinka pitkällä se piittää, eli Junkien lataussysteemi, niin se on rajoitettu 10, kun mulla on normaalisti enemmän. Joo, ja sit mitä mä tässä sain, niin mulla on Sharpness 5 nykyään. Toi ei oo mun paras pikki. Toi ei oo... Miksei toi oo F5? Ne on varmaan jossain muualla, mutta Protection IV, Protection IV, Protection IV ja... Better Falling. Jep jep, ei mitään ihmeellistä täällä. Meillä on täällä ihan mukava plääni kyllä, mutta meillä ei ole hirveästi ollut aikaa tässä lomalla niin kuin silleen, että kaikki olisi ollut paikalla pelaamassa. Meillä on mukava plääni tossa, että mitä me tehtäisiin täällä, mutta siinä menee varmaan vielä jonkun aikaa, että me saadaan taas kaikki kasaan tänne. Ja varmaan tämä... Mikähän se nimi oli? Ei, sorry, nyt ei muista nimeä, mutta kuitenkin tämä mies, joka tulee pelaamaan sitten meidän serverille, kun me saa Minecraftin ostettua, niin pääsee sitten varmaan mukaan siihen touhuun, jos tosiaan on Minecraftin hommaamassa tässä kuussa, niin kuin viime kerralla oli jotain semmoista puhetta. Mutta joo, mukava projekti tulos. En tiedä, miten paljon siitä videoa saadaan, mutta mä yritän kyllä saada noi kaverit puhumaan Tessun kautta. Ja niin, tässä oli myöskin yksi syy, minkä takia mä vähän pränkkäsin sitä äijää. Se repii sändit suoraan tästä, vaikka meillä on semmoinen 100 blokkia tuonne autiomaan. Oh, aavikolli. Tää sen cobblestone viritys on edelleen ihan samanlainen kuin ennenkin. Aivan järkyttävä. Ja ne toi on tossa. En tiedä. Selvä. Oliko toi mun? Ei, kyllä mä kirjoitin sen englanniksi. Varoituksen. Huvittava äijä. Ei voi muuta saa. Tää on montako tuntia saa ollut täällä, että saa 64 timanttia, ihan oikeesti. Oikeesti. Hullu. Tää on täysin sekopää tää äijä. Se ei oo kyllä ikinä täällä silloin kun minä oon. Eikä se tiedä kyllä mitään kusetuskoodejakaan, että en kyllä jaksa uskoa, että se kusettaiskaan. No kyllä täällä tunnelia menee ainakin joka suuntaan ihan huolella, että täältä pääsee jotain reittiä tonne portaalille, mutta en lähde nyt arvailemaan. Mä tein sen reitin silloin ja sitten se rupes säätämään sitä. Koska se on liian lähellä, sen mesta on liian lähellä portaalia, niin se ei voi tehdä omaa portaalia muuten menisi sekaisin. Eli sen täytyisi tehdä se johonkin liian kauas. Joo, meitä tulee muuten puoli tuntia täyteen tässä, että tämä nyt oli vaan tämmönen video, että vähän ilmoittelin, että olen elossa ja kaikki on suhteellisen ok. Ei nyt mikään ole täydellisesti. Olen täällä edelleen eteen videoita silloin, kun tulee aihetta ja motivaatio, mutta valitettavasti semmoinen tilanne tässä saattaisi olla, että
että keväällä mulla on paljon enemmän koulua. Eli vähemmän videoita, mutta se nyt kaikki, jotka on vähän kauemmin meikäläisen kanavaa seurannut, niin tietää, että välillä saattaa olla esimerkiksi puoli vuotta taukoa. Mutta se ei tarkoita sitä, että videoita ei koskaan enää tulisi. Ja tosiaan aika moni kyselee aina sitä, että teinkö mä notevideoa joskus. Ja mä vastaan siihen aina, että mä teen notevideoa sitten, kun on joku aihe. Eli joku on muuttunut. Eli tällä hetkellä meikä menee ihan täysin samalla setillä kuin siinä viime videossa. Eli ei ole mitään syytä tehdä enää uutta videoa. Mutta joo. Eiköhän tää nyt ole tässä. Päästään himaan täältä. Päästään katselemaan järkeviä videoita. Eli, morjens. Kiitos, että katsoit.